Miten on mahdollista, että Apple on julkaisemassa ensi viikon tiistaina uutta puhelinta, mutta Kiinassa ovat jo nyt ehtineet tehdä siitä kopion? Siellä ei kyllä todellakaan aikailla, ja mikä kaikista parasta, sain sellaisen nyt jo haltuun ja tänään hieman testaillaan sitä sekä puhutaan vähän myös tuosta aidosta tulevasta julkaisusta. Kun toissa viikolla sain viestin Kiinan linkiltäni siitä, että nyt olisi uutta feikki iPhonea tarjolla, mietin hetken mihin ihmeellisen aikahyppyyn olen nyt oikein joutunut. Mutta ehei. Tänä vuonna vaan uuden omenapuhelimen piirustukset ovat vuotaneet tavallista aiemmin kaikkien saataville. Pitkästä aikaa puhelimen muotoiluun on myös tulossa radikaalimpia muutoksia, joten kiva päästä näkemään se kädessä jo nyt, joskin hieman laaduttomampana versiona. Tämä paketti on vielä tällainen todellinen Kiina-Temu-räpellys, kuten huomaatte. Ei ole mitään omenalogoja missään ja tässäkin kyljessä vaan lukee Color ja mallinimenähän on i17 Pro Max. Kysyttyäni asiasta tuolta Kiinan linkiltä hän kertoi minulle sellaista, että kopiopaketti on työn alla, kunhan lopulliset yksityiskohdat siitä aidosta pakkauksesta paljastuu. Että aika hauskaa, että sit on helpompi itse puhelin kopioida kuin paketti. Eiköhän lyödä juttu auki ja siellähän se on. Ainakin on reilulla kuplamuovilla suojattu. Kovasti näyttää siltä, että aika hätäisesti on tämä etuosan repäistävä kalvo kiinnitetty. Otetaan se saman tien pois. Ihan hauskalta näyttää, mutta katsokaapas tätä. Tämä tässä on se radikaalimpi muutos, mistä aiemmin puhuin. iPuhelinten Pro-versioiden muotokieli on julkaisustaan asti pysynyt melko samana. Vaikka aikanaan tuo kolmisilmäinen hella-kamera näyttikin kenties hieman hassulta, niin vuosien saatossa silmä on siihen ehtinyt tottua. Kyllä näyttää jotenkin niin väärältä, ei voi muuta sanoa. Tästä puuttuu näköjään omenalogokin kokonaan takaa. En tiedä sitten, miten esiversio tämä tästä kopiosta mahtaa olla. Kun vertaa vaikka tähän näin. Tää on tää aito, edellinen malli. En tiedä, onko sitten silmä on tottunut tähän näin. Joka tavalla tämä näyttää fiksummalta kuin tämä. No, mitäs muuta täältä paketista sitten oikein löytyy? No, nyt on kyllä niin geneeristä tavaraa kuin voi vaan olla. Power adapter, en laittaa seinään ehkä. On vielä sellainen, että on USB-A-liitäntä toisessa päässä. USB-C-johto Apple-värissä, eli valkoinen. Sitten kuulokkeet, näitä ei ole tullut aidossa mukana herra hetkeä. Eihän siellä nykyään tule mitään muuta mukana kuin paketti ja puhelin. Sitten, kuten usein näissä feikkipuhelimissa, niin tulee mukana. Täällä on joku ohjekirja. On kyllä ikävä lukea tällaista ohjekirjaa. Täytyy sanoa, että tää törröttää kyllä todella. Eihän tää mikään kuitenkaan on joku muovisuoja tässä päällä. Näkyy oikein sivusta päin selvemmin, että siinä se oikein niin kuin sojottaa. Pohjasta huomaa myös eroja. Tässä näin aidossa on noita. Ja vaikka verrataankin vaan tuohon aikaisempaan malliin, niin mitään muita ulkoisia uudistuksia siis ei ole tulossa kuin tämä isompi kamerapatukka. Ei tätä tietenkään huvikseen ole tuohon laitettu. Tai no tähän feikkiin nyt kyllä on. Oikeaan iPuhelimeen saadaan koon kasvattamisen myötä lisää tilaa kameran jäähdytykselle, ja mahtuuhan tuonne nyt muutenkin enemmän kameratekniikkaa aina paremmasta vakautuksesta lähtien. Se, mikä minua tässä puhelimessa eniten huvitti, oli kuitenkin se, kun sain linkiltä linkin tämän feikin viralliselle myyntisivulle. Tässähän on hitto vieköön paperilla. Ja nimenomaan vain ja ainoastaan paperilla. Paremmat ominaisuudet kuin tulevassa aidossa. 72 megapikselin etukamera. Juu, ihan varmasti on. Noin suurikokoisia kuvia nappaava etukamera olisi varmasti todella kätevä. Testataan toki myöhemmin, pitääkö väite paikkaansa. 108 miljoonan HD-takakamera. Ja 100-kertainen hybridisuumi. Noilla numeroilla täytyy tulla todella laadukkaita valokuvia. 7,3 tuuman näyttö, 120 Hz virkistystaajuus ja kirsikkana kakun päällä 8000 mAh akku. Sehän olisi aivan valtava. Uuteen aitoon Pro Maxiin on tulossa isoin akku, mitä omenapuhelimissa on koskaan nähty. Sekin kyllä jäisi selvästi kakkoseksi tälle, jos siis luku pitäisi lähellekään paikkaansa. 22 gigaa keskusmuistia ja 2 teran tallennusmuisti. Monessa tietokoneessakaan ei ole noin paljon tilaa. Ja kaiken tämän sai siis vain 93 eurolla, vain 10% siitä, mitä aito tällainen tulee maksamaan.
Aivan mieletön diili. Tuo hinta tosin kertoo meille myös sen, että kaikki nuo esitetyt markkinointiväitteet ne eivät mitenkään voi pitää paikkaansa. Näissä Kiina-vehkeissä on aina ollut tapana hieman liioitella totuutta, kiertää faktoja, eli suoraan sanoen valehdella suorituskyvystä. Mutta entäs sitten tämän käyttöjärjestelmä? Onko Androidin päällä pyörivään feikki iOSiin saatu lyötyä hieman Liquid Glassia? No eiköhän löydä päälle kännikköä ja katsotaan, onko Liquid Glassia saatu kopioitua. Mä semmoisena vanhana vistapäänä odotan sitä aika paljon. Mitä hittoa? Nyt ei ole kyllä yritetty mitään Apple iSticksia hakea tohon noin welcome-tekstiin. On kyllä PowerPoint ass. Fontti ainakin siinä. Jestas, mikä animaatio. Onko tässä nyt edes mitään iPhoneen viittaavaa tässä käyttiksessä? No on. Tässähän on ihan kyllä selvä iOS. Onko se vaan mun silmät vai näyttääkö toi on tosi huonolla resoluutiolla? Tai sitten toi näyttö vaan on huono. Tosi valtavia niin palikoita. Mutta tässä on vanhaa iOSia paljon. Kaikki kuvakkeet. Laskin. No se on ja Android-laskin. Tätä ylhäältä aukeaa. Tää on kyllä, siis nyt on kyllä perus. Mun mielestä se on enemmän perus Androidia kuin tavallisesti. Tässä ei se hirveästi yritetty nyt. Pikakuvakkeet toki on joo. Kameraa me mennään testailemaan vähän myöhemmin ihan oikeisiin olosuhteisiin. Täällä tästä ei vielä ruveta katsomaan, mutta mennään asetuksiin. Storage 2 teraa vapaana. Ei varmasti ole tullaan testaamaan tietenkin, että löytyykö sieltä, mutta jos puhelin maksaa vähemmän kuin 2 teraa tilaa maksaisi, niin me tiedetään tässä kohtaa jo, että se ei tule pitää paikkansa. Mutta muuten on kyllä hitsi perus Android-kännykkä, missä on joku tosi köyhä iOS-skini. Mä oon kyllä pettynyt. Mun mielestä viime vuoden feikit on ollut paljon vakuuttavampia. Okei, mä ymmärrän, että on varmaan joku esiversio, mutta mitäpä sitä voi odottaa 90 hintaa. Ei ainakaan paljon parempaa. Mutta nyt kun softa ja muu ollaan tarkasteltu, niin mennään todellisiin suorituskykytesteihin. Matkataan siis tuttuun kuvauspaikkaan ja samalla haluan oikoa minusta levinneitä valheellisia väittämiä. Meinaa kovasti väitettiin, että olisin erehtynyt, kun täällä puhuin merimaisemista. En suinkaan, en tarkoittanut taustalla näkyvää kaunista pyhäselkää, vaan valokuvaa, jonka tuonne joku on unohtanut ja sitä sitten, siellä on ne merimaisemat, mitä tarkoitettiin, mutta joo, mennään asiaan. Seuraavaksi joku varmaan väittää minun tehneeni jonkun klaffivirheen, kun käyn parturissa kesken videonkuvausprojektin. Testataan sitten millaisia hirviökuvia tuleekaan sillä 108 megapikselin kameralla. Täällä on just ihan saakelin komia toi, aukeapas sieltä. Saakelin komia, ilta-aurinko, mitäs vaihtoehtoja täällä on? Hyperlapse, slow motion, tästä nyt heti huomaa jo, ei ruveta vielä tuomitsemaan, kun kuva on otettu. Siinä 108 megapikseliä työssä, annetaan mennä. Totuus 108 megapikselistä on kaukana. Kuva on noin 5 megapikselin kokoinen ja ei kestä kyllä yhtään lähitarkastelua yksityiskohtiin, vaan kaikki tarkempi muuttuu yhdeksi sutuksi. Ja etukamerassakin piti löytyä sitten. Onko täällä edes etukameraa? On, tosta löytyy. Otetaan sellainen trendikäs. Itse oli, menin kaatua täällä näin. Kaikki 72 megapikseliä kovassa työssä. 72 megapikselin sijaan etukamera on 1,9 megapikselin sensorilla. Eihän siinä ole kuin pieni ja ymmärrettävä erehdys käynyt ja myyntitietoihin on tullut 38-kertainen ero. Ja onhan tuo värientoisto ja kuvan tarkkuus ylipäätään jossain ihan muualla, kun 2025 pitäisi edes halvimman pään puhelimissa olla. No laitetaan totta kai videokuvaustakin hieman testiin näissä kauniissa maisemissa. No niin, terve kaikille! Täällä ollaan ja jumalation, kun aurinko hemmottelee meitä tänään kauniilla auringonlaskulla. Hienosti jää talteen. Hauska yksityiskohta muuten, että puhelin tallentaa videot 3GP-muodossa, eli samassa mitä Nokian ekat kamerakännykät 20 vuotta sitten käytti. Meinasi jo kattavasta ominaisuuslistauksesta unohtua se 100-kertainen zoomi, mikä mainittiin, niin totta kai otetaan sekin testiin. Siellä näkyy joku valo jossain kaukana, niin katsotaan miten hyvin saadaan se lähelle näkyviin. Siellä se on, mä en tiedä näkyykö kummassakaan, mutta 100-kertainen zoomi. Siinä on 4x. Aha. No just siihen se nyt sitten jäi kyllä. Näkyy se valo siellä. Otetaan kuva. Eihän kamerassa ole optista zoomia ollenkaan. No ei kauheasti kyllä yllätä senkään takia, koska vain yksi kamerapatukan 3 linssistä on aito kamera eikä vain koriste.
Väitteet puhelimen valtavasta muistikapasiteetista ja suorituskyvystä eivät myöskään kestä lähempää tarkastelua millään tavalla. Pienellä testailulla saadaan selville, että oikeasti puhelimessa on väitetyn 2 teran sijaan vain ja ainoastaan 64 gigatavua tallennustilaa ja 22 gigan sijasta 2 gigaa keskusmuistia. Onne härskejä. Mutta mikä härskeintä, niin Geekbench suorituskykytestin ajamalla paljastuu, että tässä on 8 vuotta sitten julkaistu prosessori, joka jo julkaisussakin oli budjettimallien budjettimalli. 10-vuotias iPhone 6S:kin peittoaa tämän jokaisessa suorituskykytestissä moninkertaisesti, ja sen kyllä käytössäkin huomaa. Tämä on todella hidas ja kankea käyttää. On kyllä mieletön ajatus, että vielä virallisesti julkaisemattoman laitteen näköisissä kuorissa pyörii edellisen vuosikymmenen rautaa. Olen aivan uskomattoman pettynyt tänä vuonna tähän feikkiin, etenkin sen takia, kun nyt olen sitten päässyt näkemään tilaamisen jälkeen, että paljon parempiakin kopioita on tullut markkinoille. En tiedä, onko Kiinan linkkini sitten hieman alkanut lipsumaan. Noissa paremmissa ja uudemmissa feikeissä on oikein Apple-logo saatu tuonne taakse ja sitten sellainen metallinen neliö tätä koristaa tätä takaosaa. Ja käyttöjärjestelmäänkin on saatu ihan liquid glassia, eli ehkä vähän hätäilin, kun ostin ensimmäisen, mikä tuli vastaan. Aivan uskomaton konsepti kyllä, että ostaa tarkoituksella huonon luurin ja sitten pettyy siihen, kun se on huono. Mikä yllätys! Tämän kanssa vain kopioinnissa on menty niin monesta kohtaa juuri siitä, missä aita on matalin. Miksi sitten oikein ostelen näitä kopiopuhelimia, jos kuitenkin tiedän, miten huonoja ne ovat? Minusta näissä vaan on jotain niin kovin kiehtovaa, ja onhan se välillä hauskaa, miten huonoja ne ovat. Tällä kertaa vaan ei ehkä ihan sille tasolle päästy. Moni siellä kotikatsomossa myös varmasti miettii, että miksi näitä ylipäätään edes valmistetaan. Tarkoituksena ei ole erehdyttää länsimaalaista kuluttajaa myymällä kopiopuhelin aidon sijaan, vaan tämä on suunnattu hieman köyhemmille markkinoille, kuten Afrikkaan ja Intiaan. Siellä tavan tallaajalla ei koskaan missään tilanteessa ole mahdollisuutta edes ostaa aitoa iPhonea, mutta sitten luksusbrändit kuitenkin houkuttaa, ja kun saadaan edes jotain kopioitua siihen ulkonäköön, niin tämä on erittäin pätevä puhelin siellä osassa maailmaa. Toisen serjäte on toisen käyttöluuri. Olen kyllä kuullut tarinaa, miten Suomessakin joku on monta vuotta käyttänyt tietämättään feikki iPhonea, ja asia on sitten vasta tullut ilmi, kun puhelin on viety huoltoon, näytön vaihtoon tai johonkin vastaavaan proseduuriin, että tämä nyt ei ihan ole sellainen kuin pitäisi. Kun näitä on hieman testaillut, niin kyllä täytyy kyseenalaistaa, että millaisen kiirastulen nämä ihmiset ovat valmis käymään päivittäin läpi näiden käyttämisessä, ilman että koskaan kyseenalaistavat, että pitäisikö tämän kalliin puhelimen todella olla näin hidas. Täällä päin tuo erehdyttävien kopioiden oikea markkina kohdistuu enemmän kuulokkeisiin ja muihin semmoisiin lisälaitteisiin. Jostain feikkikuulokkeistakin on todella monen vaikea sanoa, että se äänenlaatu ei ole sillä tasolla, millä pitäisi, ja toki tuollaisia kuulokkeita on paljon helpompi kopioida kuin kokonaisia puhelimia. Tässä kohtaa minä haluan kiittää juuri sinua, että olet katsonut tämän videon. Kommentoi myös alas, jos aihe oli kiinnostava, niin tulen testailemaan sitten kaikenlaista tällaista höpö-elektroniikkaa tulevaisuudessa lisää. Ison kiitoksen myös haluan antaa sille seuraavalle voice-over-äänelle, joka aina kiittää siinä pitkässä listassa näkyviä hulluttelijoita ja ihmisiä, jotka ovat tämän kanavan mennyt tilaamaan sitten täällä YouTubessa tai sitten siellä Twitchin puolella. Ai, kiitos minulle! Voi kiitos! Ja tosiaan katsokaa näitä uskomattoman hienoja ihmisiä, jotka tämänkin videon teon ylipäätään mahdollisti. Onnelesoja! Ja jälleen meillä on DJ-liveissä, eilenkin Heavy-livessä, ollut ihan jäätävän kovaa supporttia ja jäätävän kovaa meininkiä, vaikka eilen meinasin paistuakin. No, yhtä kaikki valtavaa respektiä teille kaikille. Nähdään taas pian.